sitten katsoo rauhallisesti sitä hihnakäytöstä tekevää koirakkoa. Eli ihan vaan siis, vaikka siitä ne katsoo sitä koirakkoa, niin tarjolla mukana, kun se koira ei hötkyillä sen kummemmin, jotta ne häiritsisi mahdollisimman vähän sitä, joka joutuu tässä sitten esiintyä muille. Ja täällä nyt aika paljon. Niin sitten vahvistustiheys, eli palkkioita tulee tiheästi ja pysyy vähän kauempana aluksi, niin se on yleensä hyvä keino saada se koira olemaan pahemmin huomioon. Ei lähde tulemaan kohti, kun se keskittyy tuohon, että mihin mä katsoin, että pysyy myös huomioon. Katsoo tänne päin matkailuttavaa. Jos se tuijottaa tuolla, niin sitten ei tapahdu mitään. Eli nyt se katsoo. Hyvä. Ja menen poispäin. Pidä vaikka vähän lyhyemmällä se hihna, ja sitten se ei pääse sieltä ajautumaan kovin kauaksi. Nasta. Väjänsä. Tän nasta pelata eka. Hei nasta, ootko mahdot? Hieno mahdot. Hyvä, hieno tyttö. Hyvä. Väjänsä.